Meillä oli sähköliike ja noin myytiin kotitalouskoneja Keskolta, ostettiin. Ja sieltä kerran soitti se kaveri ja sanoi, että heillä on nyt matkailuvaunuja myynnissä, että jos me oltaisiin kiinnostuneet. Mä sanoin, että ei, se on meidän hommia. Mutta hän piti sinnikkäästi kiinni vaan siitä ja sanoi, että kun Kesko ei myy suoraan asiakkaalle, vaan se täytyy joku kauppiaan kautta mennä, että saako se sitten mennä teidän kautta? Mä sanoin, että kyllä, jos siitä jotain rahaa meillä tulee, niin kyllä se onnistuu. Ja siitä se alkoi. Maine oli kierrynyt sitten sen verran, että tiedettiin, että me ollaan jokunen kappale myyty. Ja sitten se että käbbi soittaa Ruotsista, käbbi Ture Nilsson. Ja sanoi, että jos me ruvettaisiin myymään niin kuin heidän, että heillä on Jaro Pietasaaressa, kun pistää koko niitä heidän ja ne myydään Fingabin nimellä. Täällä muuten ei ne saa mitään aikaiseksi. Että rupesi sä myymään niitä. Mä vastustin vähän sitä, kun se oli kaksi kertaa niin kallis kuin se Solifer. Mutta hän kävi sinnikkäästi kimppuun vaan ja sanoi, että tuu Helsinkiin niin neuvotella. Kalastaja Torpalla sitten istuttiin ja sitten hän sanoi, no hän antaa 4 kappaletta sinne sulle myyntitili, maksa sitten kun ne on myyty. Hän luottaa siihen. Selvä. No sitten alkoi käbimyynti. Me pidettiin näyttelyä, ne 3 myytiin heti. Joo, se lähti rullaamaan ja sitten me luovuttiin sähköliikkeestä ja urheiluliikkeestä. Ja sitten myytiin radioliikekin aikoinaan pois. Ja keskityttiin tähän, kun mä huomasin, että siellä liikuteltiin vähän suurempia rahoja. Ja silloin, kun isot rahat on kysymys, niin kun isänä päällä sataa, niin rengin päällä vähän tippuu jotain. Suuret muutokset oli silloin, kun siirryttiin myymään LMC:tä. Ja LMC-merkki oli tunnettu Saksassa, mutta ei täällä Suomessa. Me saatiin hyvän jalan täällä. Ja sitten yhdessä vaiheessa sitten LMC ilmoitti, että he rupeavat tekemään matkailuautoja kanssa. Ja näyttivät meille sen. Ja sitten päätettiin, että nyt tilataan nyt yksi malliksi. Ja sitten kun se tuli, niin sehän myytiin heti. Ja sitten tilattiin lisää. Ja sitten tilattiin 15 kappaletta. Ja ne oli kaikki myyty ennen kuin ne tuli. Kun lama iski, niin myyntihän sitten tippui oikein radikaalista. Ja meitä pelasti se, että meillä oli niin laaja verkosto, niin aina jotain saatiin myyty. Mutta kyllä ne kappalemäärät oli kovin pienet. Ja sitten siinä oli vielä semmoinen, että piti olla lisenssivirastosta lisenssi, että sai tuoda maahan. Ja ne Suomen valuutta, tai oli vähän sit valtion varoja, niin ne koitti jarruttaa sitä mahdollisimman vähän tuotaisi. Ja sitten me annoittiin lisenssi, niin jos me pyydettiin 10, niin saatiin 5 ehkä. Ja jos pyydettiin 5, niin saatiin 2-3. Ja sillä tavalla niin pienet määrät. Te olitte 82-vuotiaaksi asti töissä, niin mikä sai niin pitkään jäädä? Se oli niin mielenkiintoinen työ ja se oli silloin Suomessa uutta. Että me oltiin tavallaan niinku pioneereja siellä sitten jo. Ja se oli hauska mennä aamulla töihin, kun iloisia asiakkaita tulee. Kun saatiin myytä heille vapaa-aikaa ja kokemuksia pääsevät liikkumaan. Ja se oli kuitenkin halvempi kuin kesämökki monella. Niin se oli niin innostava. Mä menin tunti ennen joku firma aukesi, niin menin töihin ja mä ajattelin, että mä saan vähän tehtyä semmoinen paperitöitä vähän. Ja mulla oli semmoinen tapa, että jos oli joku ikävä asia, joku huoltohomma tai joku, niin
mä päätin, että mä teen sen ensimmäiseksi aamulla, ettei koko päivä pilata. Mutta sitten ne rupesi tietämään, että kyllä se ukko siellä on aamulla jo töissä aikaisin. Ne tuli varaosia ostamaan, sitten ei se sekään oikein onnistu. Mutta hauska oli ja oli kiva muistella vähän niitä vanhoja. Ja monta kertaa nyt, kun menee vaimon mukaan tuonne supermarkettiin, niin hän sanoi, että sä jäät suusta kiinni aina siellä. Kun niitä vanhoja asiakkaita tulee siellä, niin täytyy niitä jonkun muutaman sanan niiden kanssa jutella.